Moro ja tervetuloa mun studiolle. Niin kuin te huomaatte, mun takana on seinä, joka on valkoinen. Ja se ei ole hyvä asia, että se on valkoinen. Mulla on tämän verran seuraajia. Se teos, minkä mä funsin tänne taakse, olisi tämmönen poro-siluetti, jonka sisälle pistetään tosi moni eri hahmoja. Ja nämä kaikki hahmot, joilla sinne sisälle tulee, niin ne tulee kuvastaa teitä, mun seuraajia. Ja mä teen niitä sitä mukaan, kun seuraajia tulee, joten seuratkaa. Eiköhän lähetä pistämään teippiä tuonne seinään, niin saadaan semmonen tape-gridi tehty. Valoa kansalle. Light to the people. Alright, nyt on sitten aika lähteä tekemään tätä seinää. Mulla on konsepti tässä. Lähdetään tekemään. Se mun pitäisi mainita, että YouTube on mun koti. Ja sen takia mä keskityn näihin tilaajiin, koska mä oon joskus ollut YouTubessa tilaaja, joka on auttanut taiteilijaa sen yhden, mutta mun mielestä äärimmäisen merkittävän tilaajan verran. Ja nyt tästä kaari umpeutuu. Ja mun mielestä se on siistiä ja sen takia mä keskityn YouTube-tilaajia. Joten kiitos ja lähdetään hommiin. Alright, eli on aika aloittaa ensimmäinen näistä pikkuduuneista.
Terve. Noin. On saatu ekat 34 kuvaa seinälle. Siis nämä onnistuu niin hyvin näin 34 ekaa. Ja onnistuu myös loput 500, 600, 700 jotain. Kyllähän aika monta mahtuu. Mä veikkaan, että menee siinä 500 ja 700 välillä. Jos sä haluat näitä lisää tänne, niin tilaa kanava, kerro kavereille. Sano, että hei, tekin voit saada oman teoksen tänne seinälle, jos tilaat tämän kaverin kanavan. Hei, ja by the way, kommentoikaa tonne alas, mitä te haluaisitte nähdä täällä seinälle. Ja näissä kuvissa kaikissa on tommonen valkoinen osa, niin kuin esimerkiksi tämä tiikerin suossa on tommonen valkoinen. Niin tää on se, missä te tuutte tähän messiin. Et jos te haluatte tukea tätä kanavaa, tulevaisuudessa mulla tulee olla Patreon tai joku tämmönen. Ja sitä kautta te voitte näyttää tukenne ja teidän nimi tulee tänne seinälle. Et se tulee olemaan tosinasta osa tätä koko hommaa, että te saatte olla mukana tässä mun matkassa. Eli tilatkaa kanavat ja nähdään seuraavassa projektissa, joka voi hyvinkin olla, että se on sitä, että mä teen näitä lisää. Ja sitä mä en malta odottaa.